Joo, siellähän Holajärvellä on sitten tämmönen perhosidontakone Jussi. Jussi sitten on siellä niin tillauksesta sitten perhoja. Erilaisia perhoja on asiakkaille. Tässäkin on tilauksena niin erilaisia perhoja Jussi sitonut. Sitonut tässä ja sähköpostilla ottaa yhteyttä tai sitten soittaa, niin saat minkälaista perhota, hahaakin perhoja tai ihan tavallisia perhoja, niin Jussi vienttää siellä ja niin. Minkälaista perhoa oot Jussi nyt tekemässä siinä? Tässä tulee sarviaakkoa lohelle vähän. Joo. Onko näitä paljon tilanneet? Kyllä, tää on ollut aika suosittu. Suosittu, mitä on mennyt. Joo. Mennyt tuota. Ei muuta kuin sähköpostia tai sitten soittoja, sinne vaan toivet kertoni niin siellä kone pöydän ääressä tekkö, niin käsityönä, niin hienoja ja ottavia perhoja. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.